Joo, niin se meni Volvo nyt Leimalle ja se on nyt myynnissä nettiautossa. Käykäähän sieltä katsomassa, ostakaa Volvo pois, niin saahan 144 projektin lisää rahaa ja nopea esittely autosta. Tosiaan 11 vuosimallin V70 kangasmatot ja kumimatot löytyy. 286 000 ajettu automaatti. Retterillä vastavaihdettu vaihelaatikko 129 000 ajettuun. Ja tuossa keväällä on vaihdettu alusta aika reilusti osia. Niistä kaikki tiedot löytyy nettiautosta. Vähän likainen, mutta ihan perussiisti puolinahka sisusta.